näin kun poistaa radalta, niin siitähän tulee hylky. Lähtövuoroon Mini-kakkohradalle Seltsi Oodit, Mia Kolu, Hukka Putki. Paikallista väriä siis radalla. 28 muuttuu, 29 valmistautuu. Mini ykkösessä radalla 24 Lunnikoira Lyyli ja Olki Paakko Arctic Agility-tiimistä valmistautuu 25. Tota se just pelkäs, että se tykkää enemmän keinosta kuin putkesta. Anteeksi apua. Ja Marika 27. Kari ja Irina 9. Uru ja Marika sekä 20 Black ja Milla. Joo, ei oo montaa. Nytkään viime vuonna mä olin ainut, joka kisasi Lunnikoiran kanssa ja nyt mä sain nää houkuteltua tänne. Siis onko sulla Lunnikoira? Joo, mulla on. Niitä on niin vähän varkauteen tuli nyt yksi Lunnikoira. Olet perustat tulevaisuusharjoitus. Joo. Okei. Eli pitkä kyselyyksen kärkimiehen ja viestin. Joo. Okei. Numero 2.